Valitsitte Niemen tehtaat Oyn Vaakonharjun kohteenne kalusteiden päätoimittajiksi. Miksi näin? No, meillä oli tässä kokonaisvaltainen sisustussuunnittelu tässä Vaakonharjun suunnittelussa, missä mietittiin pinnat, värit, verhot, kalusteet, kaikki samassa kokonaisuudessa. Ja toki tehtiin tarjouskyselyitä useammalle toimittajalle, mutta kyllä sieltä Niemen kalusteet nousi niin kuin taloudellisesti ja myöskin ulkonäöllisesti hyväksi vaihtoehdoksi. Mutta kyllä meillä aina on kaikissa hankinnoissa tosi tärkeää tämä, että jos me pystytään paikallisuuteen vaikuttamaan ja paikalliseen teollisuuteen ja tuotantoon, niin se on ehdottomasti meillä myös se yksi iso valtti, mihin pyritään. Kyllä. Miten Niemen tehtaat Oyn hoivakalusteet täyttävät esteettömyyden vaatimukset sekä ergonomiset ja muotoilulliset odotukset? Joo, no mehän ollaan Niemen kalusteita käytetty jo aikaisemmin meidän muissa dementiakodeissa ja ollaan ne hyviksi havaittu juuri tämän käytettävyyden vuoksi. Eli niissä on hyvä korkeus, niistä on hyvä lähteä liikkeelle ja niihin on hyvä istua. Joten ollaan koettu ne ergonomisesti aika toimiviksi. Mutta myös sitten se ulkoasu, että vaikka ne on suunniteltu tämmöiseen ikään kuin vanhuskäyttöön, niin se ei näy siinä ulkoasussa, että se ei huuda se kaluste millään lailla, että hei, että tämä on seniorikaluste. Ja se on myös meistä hirvittävän tärkeä asia. Et esimerkiksi mulla on omassa työhuoneessani on nämä samat sohvat ja nojatuolit, mitkä tulee tänne Vaakonharjuun. Joo, ne sopii moneen tilaan kyllä. Kyllä, näin on. Miten yhteistyö ja esimerkiksi toimitusten jälkihoito on toiminut aiemmissa kohteissanne Niemen tehtaat Oyn kanssa? On toiminut, kiitos, tosi hyvin. Että me ollaan oltu hirveän tyytyväisiä. Viime kesänä meidät kutsuttiin tehdaskierrokselle ja käytiin tutustumassa vähän siihen tuotantoprosessiin, että minkälainen se on. Ja jotenkin tuntuu, että ollaan saavutettu semmoinen hyvä yhteistyön henki ja tekemisen meininki yhdessä Sopimusvuoren ja Niemen tehtaiden kanssa. Että ollaan oltu tyytyväisiä ja ne jälkijutut, mitä on tarvinnut tehdä, jälkitoimitukset tai sitten jonkun kenties korjaaminen jälkikäteen, niin on sujunut mutkattomasti, että ei ole ollut mitään ongelmia. Kiitos näistä kommenteista. Kiitoksia. Kiitos.